Tämä on CAST Show, Suomen mustavalkoisin podcast. Tämänkin shown juontavat Eero Tuominen ja Markus Perttula. Ja siis eihän mitään varmaa tässä elämässä. Millaista vakavuudella se pitäisi suhtautua? Mua on piinannut ja se on hyvä, että se piinaa, koska silloin tämä tuntuu joskus joltakin. CAST Shown vauhdin takaa Onni Pyörä. Ja tästä käynnistyy jälleen kerran uunituore Hunäkäst Show ja vieraanamme mustalla nahkasohvilla ei enempää eikä missään nimessä myöskään vähempää. Kirjailija, lätkäjätkä, urheiluvaikuttaja, sanavalmis Petteri Sihvonen. Tervetuloa. Kiitos paljon, on mukava olla täällä. Mikä oli sun ensimmäinen reaktio, kun kysyin itse asiassa, minähän sinua kysyin, niin tuota, vieraaksi. Mitä mietit silloin? No ensinnäkin ihan ensimmäinen lähtökohta oli, että myönteisellä mielellä. Sitten toinen ajatus se, että olen kritisoinut aika paljon TPS, että onko nyt kutsuttu sitten vasta grilliin ikään kuin. Ja, ja niin kuin tapana on, niin en tiedä mistä aiotaan puhua nyt tässä, mutta että sanottuna näin, että ensin tosi myönteinen ikään kuin kunnia-asia. Ja sitten mulla tulee vasta se, että se onko tässä joku koira haudattuna, ja jos on, niin sitten se nähdään siellä. Niin, omasta puolestani voin, voin, kyllä sanoa, että ei, ei, ole koira eikä mitään muutakaan haudattuna, ja varmaan kamerat taltioivat kysymyspatterista, mitä tässä edessä on, eli sitä ei, ei ole. Mä pidän sua erittäin fiksuna ennen kaikkea ihmisenä. Mä vanhana toimittajana tiedän niin sanotusti pelin hengen, miksi kirjoitellaan, mitkä on tarkoitusperät, ja sitten se, että kuitenkin, että se jääkiekko on tässä universumissa. Loppuviimein, niin kun sä oot itsekin käyttänyt termiä leikki, peli on leikki, ja tää on isoa leikkiä, niin mä niin mä en niin haluan sun jauhaa siitä ja ennen kaikkea keskustella, että mikä, mikä, se urheilun merkitys sitten tässä kokonaiskiertokulussa ekosysteemissä edes on. Ja sitten me voidaan puhua, että mitä stepsistä pitäisi ajatella ja mitä sä ajattelet liikasta suomalaisten jääkiekkoilusta ETC. Saanko ottaa heti kiinni tuosta leikistä? Niin Joo. Mä tuossa avovaimon autolla ajelin tänne Turkuun ja mietin, että on se jännä, että tässä sitä ajellaan ja leikin vuoksi. Että siis tulen puhumaan jääkiekosta ja sitten mistä haluat, että puhutaan. Niin se, mä, jotenkin mulla tuli se ajatus mieleen, että tässä ei ihan maailman vakavimmalla asialla mm. olla ja auto vaan minua vie tänne nyt te, haastateltavaksi. Mikä sitten tekee sulle leikkiä isossa kuvassa? Puhutaan vaikka, ei ehkä mennä niin isoa kokonaisuutta kuin jääkiekko, mutta vaikka niin liikapeli, mestispeli, urheilupeli. Mikä sitten pelistä tekee sulle sen leikin? No, ehkä kaksi asiaa. Ensimmäinen on se, että mä oon pohdiskellut, että mitä on yhteiskunta, niin sillä ei kovin paljon ole tekoa sen kanssa. Sitten toinen on se, että kun mä palaan sinne Jukolon jäälle Imatralla velipojan kanssa ja Tikajyrkin kanssa siellä, kun treenailtiin, niin kyllähän se meille leikkiä oli. Ja sitten kun mä oon sitä yrittänyt analysoida, että se ei kovin paljon mulle ole va sen niin kuin vakavammaksi muuttunut koskaan. Että mä olen nähnyt hirmu etuoikeutetun elämän, että siitä leikistä on kasvanut sitten työ ja aina käy mielessä se summasen ramin heitto, että, että me ollaan vähän niin kuin tämmösi, jossain sosiaalihoidossa täällä, että meistä ei ehkä muuhun olisi ollut, niin mä, mä en pidä sitä niin kuin mahdottomana, että, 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 että täällä tarvitaan niin paikkoja tämmöisille ikuisille lapsille. Mä mm. koen, että me ollaan tietyllä lailla ikuisia lapsia, eikä kohdattu kunnolla niitä elämän realiteetteja koskaan. Ja riittääkö tämä leikistä? Niin, Älä, mä sanon yhden vielä. Voisiko toi selittää sitten esimerkiksi sen, että mä koen mun arjen en leikkinä, mä koen tämän niin intohimo kutsumus ammattina, mutta silti tämä ei tunnu minusta työltä, mikä on tavallaan ihan hyväkin asia, että ei tunnu siltä, että, että ei hemmet, että taas pitäisi lähteä hallille myymään intohimobisnestä. Ihan sama tunne mulla on ollut koko ajan, että toki kun sitä saa tehdä tosi paljon, niin välillä sekin ehkä alkaa tuntua työlle ja Oura, kun mittaa yöunien niin se huomaa sen stressin välillä siellä. Että, mutta, mutta ei tämä tunnu työlle. Tämä, on jossain siellä niinku harrastuksen ja työn välimaastossa hyvin erikoisella ja mielenkiintoisella ja kiehtovalla tavalla. Kyllä. Okei. No ei siis, sitä kun lähtee purkaa vähän osin jääkiekkoon, niin sit sinä, sinä, sit tuntuu hassulta, kun sitä alkaa miettimään järjellä enemmän, että jäällä luistellaan tehdessä kaukalossa kiekon perässä, niin kyllähän se sit, kun alkaa miettimään sitä isommassa kaavassa niin kuin elämän, elämän, muiden asioiden rinnalla, niin kyllähän se tuntuu. Joo ja se tietysti sitten, ehkä se selittyy loppujen lopuksi parhaiten sitten sieltä, kun ollaan ammattilaistasolla, kun sitä peliä pelataan yleisölle, niin sehän on heille huvia ja se nyt on tutkitusti niin, että, että ihmiset tarvitsevat myös tätä viihdettä elämässä, jota voivat sitten kuluttaa ja pelaajat ovat sitten niitä esiintyjiä siellä ja me, mitähän me ollaan sitten siinä jotain ylipappeja, jotka yritetään laatia pyhiä kirjoituksia. Mokommasti. No minkä asteen vakavuudella sitten esimerkiksi jääkikon SM Liiga, joka kuitenkin on niin Suomen mittapuulla ehkä jopa se ainoa täysammattilaissarja, niin millaisella vakavuudella tämmöistä isoa kontekstia, möykkyä nimeltä jääkikon liika, niin millaisella vakavuudella se pitäisi suhtautua tämän leikki ja kuitenkin myös sen faktan päälle, että tämä on myös liiketoimintaa. No joo, kyllähän sitten tämä oli ihan hyvä veto, että kyllähän se ei ihan voida lyödä näin leikiksi tässä, kun siitä puhutaan. Että koska se on, se on aika monille ihmisille työ. Mm. Niin siinä tapauksessa se muuttuu semmoiseksi, että, että sen leikin varjolla esimerkiksi minä voin aika lailla helposti kritisoida ihmisiä. Mutta sitten välillä pitää muistaa, että se on oikeasti jollekin työ ja koko elämä. Se, siinä kohtaa se muuttuu. Ja sitten se on yllättävän vakava paikka myös lajin seuraajille ja kannattajille, vaikka se ei ole varmaan heidän elämänsä niin kuin tärkein juttu, mutta kyllä se, sieltä löytyy myös nämä tekijät sitten, mitkä tekee siitä ihan vakavasti otettavaa, vakavasti otettavan ulottuvuuden yhteiskunnassa. Mikä sitten liikasta tekee juurikin tämän ehkä kaikista vakavimmin otettavan? Mitä Veikkausliikaa, Superpesistä, Korisliikaa, Salibände, ETC, varmasti tehdään sielläkin parhaalla mahdollisella tavalla ja parhaalla mahdollisella resursseilla, mitä on käytössä. Sitä arkea. Mutta mikä on sitten liikan osalta se, että sormi osoittaa, lehdet osoittaa, otsikot huutaa liikan suuntaan isommalla volyymilla? Onko se se huomioarvo kenties suurin tekijä? Huomioarvo on ylivoimasti suurin, mutta ehkä va tämäkin on triviaali vastaus, mutta jos meitä, mikä on oikeasti ja ehkä ainut kuitenkin ammattilaislaji Suomessa, niin se on liika. sitten on pitkä historia sillä, että miten jääkiekkoulusta on tullut mitä siitä on tullut täällä. Että, että se, sekin on, sitäkin mä oon miettinyt, että sekin on etuoikeutettu, että on sattuma tuonut tämän lajin pariin. Ja toista on voinut pikkupoikana alkaa harrastaa jotain muutakin kuin lätkää. Ja varmaan harrastutkin. No kyllä vähän. Poh Pohjanmaan poikana niin joku paini olisi voinut, tai pesäpallo sitten Imatralle muutettiin, ja ollaan niin olla luonnollisempi siihen. Mutta, mutta tämä on, sitä on jollain lailla kansallinen juttu. Mm. Mä oon käyttänyt piruuttani välillä että kansallispeliä. Sehän on vähän väärin pesäpallokohta, <laughs> mitä, mitä arvostan. Mutta se, se on, lähentelee semmoista uskonnon asemaa Suomessa. Kyllä. Siihen suhtaudutaan sitten, että kun me toisaalta tuotiin äsken toi leikki tässä esiin, niin sitten toisaalta se on niin kuin äärimmäisen vakavaa. Ja siinä, siinä on jotain semmoisia suorastaan jopa ylimielisiä piirteitä. Että en tiedä, millä me näytetään ja tunnutaan muiden lajien, harrastajien, muiden lajien ammattilaisten silmin. Et mä uskon, että se nyrkki puristuu aika lailla siellä taskussa ja niin ehkä vähän odottaa sitä, että milloin lätkä kyykkää. Ja me ollaan aina välillä meinattu kansainvälisesti kyyketä, mutta sitä aina tullaan takaisin ja nyt kuulee pikkusen kritiikkiä siitä, että liika on sitä tai tätä, mutta yhäti ykköslaji se on Suomessa. Mm. Miten se pysyy ykköslajina? Kun puhuit kyykkäämisestä, niin tota tässä on kyykkäyksen merkkejä nähty, nähty ihan jopa seuratasolla tässä ja puuttuu totta kai mukana omat, omat vaikeudet niin talouden indikaattoreilla, että kestääkö kassa vai muuta vastaavaa, mutta mietitään yleisön määriä pelin tasoa, pelaajien tasoa, ulkomaille lähtöä, nyt puhutaan, että Slovakia on, on se seuraava niin sanottu keidas, Suomi, suomi, pojalle lähtee harjoittaa ammattia, jos liigassa ei niin enää nappaa, niin missä, missä, menee isossa kuvassa sun mielestä suomalainen jääkiekko ja sen jälkeen se liiga? Joo, tota, tätä voi lähestyä niin alhaalta ja ylhäältä päin ja mä lähestyisin mielellään ensin alta, alhaalta päin, että niin kauan kun pojille ja tytöille lätkä on suosituin tai toiseksi suosituin, ehkä en tiedä kun futiisi on ohi niin siinä juniorimäärien aloittajien määrissä isompi, mutta se, se on se pitkässä juoksussa se tärkein tekijä se, että kuin suosittu laji on ja kuin tärkeä jääkiekkoilun perheille. Sehän on valitettavasti perhelaji. Mä sanon valitettavasti sen takia, että siellä saattaa jäädä sen takia joita ulos, että jos perheellä ei ole kykyä niin kuin satsata siihen taloudellisesti ja henkisesti ja muitakin resursseja siinä. Että niin kauan kuin se sieltä voi hyvin, niin voi ajatella, että kymmenenkin vuoden päästä lätkä on ykköslaji meillä. Sitten taas ylhäältä päin, niin kyllä siinä liiton herroihin ja liikan herroihin se katse kohdistuu. Että ainakin että se sarja pitäisi, kun sen vielä niin kuin ehtii, niin avata. Mm. Se olisi äärimmäisen tärkeä, koska muuten tästä tulee 15 paikkakunnan tai 14 paikkakunnan laji Suomessa. Saataisiin pidettyä sieltä ne Joensuut ja Imatrat ja vastaavat mukana. Kyllä. Eli tässä on se kaksi, kaksi juttua. Viisaita päätöksiä ylhäällä ja sitten ehkä sä, joll säilyttää se suosituimmuusasia mm. Miten tätä pitäisi lähteä tätä liigan avaamista? Mitä sä ajattelet siitä, että niin miten sitä pitäisi lähteä rakentamaan? Et kun kuitenkin kaikki joukkueet on yhtä, yhtä paljon osakkaina tässä, niin mikä on se ratkaisu, että mistä nyt niin kuin vedetään se viiva, että no niin, nyt riittää, että That's it. Niin ostetaan ikään kuin ulos siitä osakkeesta. Eihän sopimuksen. kukaan halua kuitenkaan ja. omistansa antaa. Ei yhtä lailla kaikki on mukana tässä. Kyllä. Te jätkät kuvaatte tässä nyt semmoisen niin lähes tekemättömän paikan. Mm. Ja sitten kun se noin perustellaan, ja jos siinä istuisi nyt niitä ihmisiä, jotka on huolissaan siitä oman seuransa asiasta, niin eivät, he ei tietenkään lähde. Se on ymmärrettävää, että se, se olisi niin kuin saavutetusta edusta mm. tiinkiminen. Mutta, mutta muureitti saattaa olla se, että etenkin nyt kun tämä korona tuli tähän, niin se saattaa ikään kuin paljastaa. Luontoäiti puuttuu peliin. Niin, että se, se alkaa se evoluutio karsimaan siinä. Niin siinä kohtaa saattaisi olla se murtokohta ja järki tulla meille ajatella, että vaikkapa se 10 plus 10 malli olisi hyvä. Mutta tietysti kaikki pelkää, että se alempi 10 sakki ei välttämättä olisi sitten ammattilaistoimintaa. Mm. Ja, mutta se olisi myös se paikka, missä suomalainen jäkikoulu voisi kasvaa. Kyllä. Että, että se, se, oikeasti löytyisi muutama paikkakunta vielä lisää, vielä jokerit sit sieltä kotia. Mm. Jokerit pantas aloittamaan sieltä alemmasta. Kyllä. Niin sehän no. virkistä sen heti niin kuin tavallaan. Että se, <tavarista. <tavarista> Niin, niin tavallaan niin kuin, niin, divarista. ja niin, sitten, kyllä, kyllä. Tai mikä se ikinä, liika yksi, liika kaksi, niin jokerit aloittaisi liika kaksi. Ja, ja sitten riittävä vaihtuvuus siihen, että vähän se mikä on Ruotsissa normaalia, että et se ei ole maailmanloppu pudota ja niinhän se oli meilläkin aikoinaan. Toki se ehkä aika oli siinä mielessä eri, että kalpat ja jokipojat pysty rynä tekemään niitä konkursseja ja jatkamaan sitten vähän eri nimellä. Et nyt osakeyhtiö se ei ehkä olisi ihan näin helppoa, mutta, mutta kun mä sanoisin, että tähän ajaudutaan enemmän tai myöhemmin, niin mieluummin sitten tehtäisiin se ennemmin. Juhani Tamminen sanoi mun mielestä silloin aikoinaan, kun sporttia ja tota, ässiä vastaan, että se hyvinkin legendaarisessa ottelusarassa ja silloin Toimittajat sitten kyseli nimenomaan sitä, että miten sitten jos, jos, tota, jos S tippuu ja miten tapahtuu S organisaatiolle. Tami sanoi juurikin tuohon liittyen, että kyllä se elämä kantaa. Että se on kuitenkin tavallaan myös vaikka se on se leikki, mutta se on se liiketoiminta ja jos pitää henkilömäärää vähentää, niin sitten täytyy vähentää. ja Sitten ollaan sen tilanteen edessä, mikä tavallaan ollaan niin ansaittu. Sitten pitäisi miettiä, että okei nyt kävi näin. Miten me päästään takaisin ylöspäin? Eikä niin kun nyt ehkä voivotella mun mielestä kahta asiaa. Sitä, että miten sille liikajoukkueen organisaatiolle mahdollisesti putoavalle käy. Ja sitten taas se, että mitä sitten jos keupa voittaa mestiksi. Mm. Mitäs, mitäs ajattelet tästä? Vaikka jos keupa voittaa mestiksi, jääiklu mahtuu mitä tuhat ihmistä. Talousalue ei ihan järjettömän iso ole. Jyppi on vieressä. Niin voisiko keupa pelata sun mielestä liikaa? Ja vois, millä perusteella? No, Voisi se pelata sen yhden kauden. Ja Väittäisin, että siinä kohtaa pelaajat hakeutuu silloin keupaan, mutta toki sitten, että onko siellä ma varaa maksaa niitä kunnollisia palkkoja ja muuta, niin on, onhan siinä murheita, mutta sitten mä taas ajattelen niin, että ei se urheilu narraa sillä lailla, että ei, ei, se, ei se tule koskaan tavallaan päästämään sitä keupaa, jos ei siellä ollut jo, se olisi kova juttu päästä tuota siihen A-liikaan tai miksi, miksi sitä nyt kutsutaan sitten, niin siellä pitäisi olla jo talousperusta niin kovassa kunnossa, että on koonnut niin kovan porukan sinne kalliin porukan, että sillä voisi sitten nousta jo. Että mun mielestä se olisi aika turvallinen se 10 ja 10 alkuun, että, tämä keupa saattaa olla vähän niin kuin heikko esimerkki. Mutta haluan palata vielä siihen, että jos en väärin muista, niin S muuten putos Ja muistan senkin, jos en muista väärin, että seuraavalla kaudella, kun olivat ykköstivisioonassa, niin valtavat yleisömäärä. Mm. Se hitsarikatsomo on aivan täynnä siinä, kun voitosta voittoon menivät. ja Oliko vielä Flink-niminen valmentaja, joka oli oliko putoamassa ja nostamassa, vai miten Joo. oli? Oli niin molemmissa tässä. Et ei, kyllä, se, sehän herättää paikkakunnan uudestaan, sitten. niin mä uskon. Ja Ruotsi on hyvä esimerkki tästä, jonka pitäisi rohkaista meitä. Kyllä. Ja mä näen ainakin tämän niin kuin ihan kaikella tavalla niin kuin hyvänä niin kuin pelaajille, kannattajille, kaikille niin kuin siis ihmisille. Ja se, että kun puhutaan kilpailusta, niin eihän, siis se, että, eihän se ole kilpailua, jos huomataankin, että okei, okay, no niin tämä oli tässä, että tällä kaudella niin haaveet meni jo ja ei enää pelata, että myydään pelaajat pois ja katsotaan sitä ensi kautta. Niin eihän se ole kilpailua. Ja kun puhutaan niin ammattilaissarjasta. Mm, kyllä, kyllä. Nyt mä haastan ensimmäistä kertaa tota, Tupla ja Markus Perttula tässä, mitä sä ajattelisit, jos, jos sä vaikka helmikuuta ja TPS on sarjassa viimeisenä ja viimeinen tota putoisi mestikseen ja täällä tulisi tota, tieto, että sitten jos tiputaan mestikseen, niin täällä ei enää yhtä tota, koko päivä työpaikkaa ensi kaudella. Mitä sä sitä ajattelet? Olisitko silleen, että tämä tää on hyvä, tää on hyvä, että kilpailu kuuluu, kuuluu kulttuuriin. No ei, no siinä kohtaa mä varmaan menisin tästä tota, kesäksi torille, torille myymään kala. Niin, sä antaisit kuitenkin niinku urheilulle mahdollisuuden päästä pois. Ei, toistamua. ei mutta se on, se, on mitä se on siinä kohtaa. Siis leil, että, totta kai mä ajattelisin siinä kohtaa silleen, että eihän me oikeasti jätkä. Menisin tonne alas sanomaan, että mm. nyt oikeasti pelataan. Niin. Että ei tarvi lähteä sinne torille. Mutta niinku tässä kohtaa, että eihän siis eihän mitään varmaa tässä elämässä. Eihän, se on niinku, eihän tämä voi mennä niin, että tässä nyt sitten ollaan vaan tällä ja uskoisi tulee. Niin, ja niin kuin ollaan siinä samassa, samassa pisteessä. Tämä on, on hieno, tää on niin kuin hieno, pu, hieno puheenvuoro. Ja mä sanoisin näinkin, että se, että olisi tepsinkin vaara pudota tai mahdollisuus nousta ja miten milloinkin, niin ehkä tekin tekisitte. En sano, että te ette nyt löysästi omia hommia, mm. mutta koskee kaikkea toimistoa, markkinointiosastoa ja kaikkea, mm. niin se päivittäinen työ saattaisi olla vielä huomattavasti parempaa kun olisi se koko ajan se paine siinä, että nyt se on vähän tylsää, että tehtiin miten tehtiin, niin homma vaan aina jatkuu. Niin, erityisesti viime kaudella oli välillä tylsää, että tehtiin mitä tehtiin, silti jäätä ottaa yleisöä. No joo, se, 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 se jää kyllä urheilun historiaan, toki se jää yhteiskunnallistikin historian merki, merkillisenä aikana, että tää, tää on, kun me tänään tätä tehdään, niin tämä eka päivä, että ei tarvinnut kaupassa olla maski, maski päällä, että mm. se... Ja se, se niin jokainen tuntee sen henkilökohtaisesti nahoissaan ja nyt sen innostuksen, että kun nyt onneksi, onneksi yleisö on saanut palata ja toivottavasti kohta saa palata kokonaisuudessaan ja pikkusen mua huolestuttaa se, että sen liikkuvan tuhannen ihmisen, mikä löytyy varmaan joka on Turussa se voi olla enemmän, mm. niin ettei niiden ostokäyttäytyminen tai miksi sitä sanotaankaan olisi nyt muuttunut, kun on puolitoista vuotta saanut, joutunut olemaan sohvalla, mm. että ajatus onkin, että en lähdekään enää sinne matseihin, että se vähän jännittää tässä, että palaavatko kaikki ja puhumattakaan, että saisiko niitä ylösimääriä vielä jopa nousua. Mm. No, mutta sen on huomannut, että äh, ihmisten ostokäyttäytyminen niin kuin urheilutapahtumien kaikkien tapahtumien suhteen on muuttunut siinä määrin, että äh, mitä mekin ollaan paljon tuskailtu sen kanssa, että ei osteta, äh, joudutaan miettimään, että paljon tulee toi peliin porukkaa Alkuviikosta ei lippuja ole mennyt yhtään. Ne ostopäätökset tehdään niin kuin siinä pelipäivänä tai muutama päivää aikaisemmin. Koska mä muistan ainakin itse hyvin sen ajan, että tiedettiin, että mennään nyt niin peli oikeasti parin viikon päähän. Ja sitten piti saada ne liput, että me no. päästään sinne. Että nythän on semmoinen niin mentaliteetti, että no ei se tule kuitenkaan loppuun myyty. Se ei ole täynnä, että saadaan liput kuitenkin. Tähän liittyen niin en tiedä, Miten te olette kokenut? Teillä on ehkä sitä niin kuin sisäpiirin tuntumaa siitä enemmän, mutta, mutta onkohan liikaa antamassa niin kuin liikaa periksi sille, että nyt niitä otteluita esimerkiksi sille perjantaille ympätään, koska se kai tiedetään, että se on niin kuin ihan ylimääräisesti mm. paras päivä täällä. Se on jopa parempi kuin lauantai. Mm. Sitten, sitten tavallaan siitä seuraa, että sarjaohjelma on vähän ihmeellinen. Mä luulen, että se voi olla niin semmoinen selittävä tekijä, että, Kyllä. että nyt osa, osa joukkoista pela on pelannut jo tässä vaiheessa kolme peliä vähemmän kuin muut. Että jos vaan rohkeasti pitäisi sen sapluunan, että se oli joskus huikeata, me muistetaan kaikki se, että kun, oliko se tiistai, torstai, lauantai, tiistai, torstai, lauantai, <laughs> Joo, näin. Että, että, niin kuin, että aina seuraillako ja haistellako sitä trendiä, mikä siellä ostajalla on, vai määrätäkö vähän sitä, mm. vaikka se hetkellisesti niin tuntuisi, omalla laillaan se olisi hieno viikkorytmi siitä, tietäisi, että siellä on puolitoista kotipeliä per viikko Kyllä. keskimäärin, mutta nämä on tämmöisiä tästä sohvalta heitettyä. Kyllä, mutta otan tuosta kiinni. Meillä on aika huomenna lukkoa vastaan tota peli neljältä. Kahden lapsen isänä, niin mun mielestä se on niinku ideaali, vaikka mä oon täällä töissä, mutta se on silti semmoinen, että ja aikaa ns. muuhunkin. Että tavallaan se ostopäätös tulla lätkäpeliin ei tarkoita sitä, että mennään lätkäpeliin tai mihin tahansa urheilutapahtumaan, mutta sitten nämä kaikki jää pois sen takia niin voisiko semmoinen ohjata sitä, että sit se kynnys mennä sinne lätkäpeliin sen varjolla, että no, muu kärsii, niin nousee. Itse on niinku vahvasti, niinku varsinkin niinku osalta, niin mitä aikaisemmin peli käyntiin, niin, niin sitä parempi. Ja tällä hetkellä, kun tämä Honeja Cast Show tulee ulos, niin me ollaan kolme kertaa pelattu sitä lukkoa vastaan. Ja... Totta. Joo, mutta kyllä tuossa varmaan ihan vinhaperäkin, että ei tässä niin kauan kun mullakin oli pieniä lapsia, niin se on tylsää, jos sitten joutuu laskemaan, että sitten lapset on ihan väsyneitä illalla siitä ja sitten roudataan kotia ja se, se, ilta on mennyt siinä, että en tiedä jopa sitten, no ehkä kolmelta olisi liian aikaisin, mutta tämmöisiä varmaan kannattaa tutkia ja yksi tärkeä puoli tässä on se, että sitä uutta kasvattaja, katsojakuntaa täytyy kasvattaa, Kyllä. milläs muuta niitä, kun ne on ne lapset, naisia pitää saada, tyttöjä pitää saada katsomoihin ja näin, että pitää löytää toki niitä konsteja tällä lailla. Että siihen voi olla toi mun tiistai, torstai, lauantai malli on tuore jäykkä, en tiedä. Iso kuva piirtyy mun mielestä tässä keskustelussa. Sana, jota tykkään paljon käyttää, on käyttänyt täällä toimistollakin varmaan joidenkin mielestä jopa liikaa, mutta on merkityksellisyys. Ja Turun palloseuran osalta se tarkoittaa mun mielestä sitä, että miksi meillä ei ole, ole sitä 7,5 tonnin keskiarvo. Me voidaan hakea se tekosyy että on mökkikausi ja sitten tulee grillikausi ja, pilk ja täällä on vastustaja, joka ei välttämättä kiinnosta, mutta mä en jaksa mennä niiden syiden taakse, vaan mä niinku lähtisin pohtimaan sitä, että miten TPSn asema varsinaisuomalaisessa siinä, niin siinä raassa arjessa, kun on välillä harmaata ja sataa vettä, niin miten tepsi voisi olla mukana niin vahvasti ihmisten arjessa, että entistä enemmän ja vielä useampia ihmisiä saisi syytä tulla mukaan TPS-arkeen. Merkityksellisyys. Mitä tälle voitaisiin tehdä sun mielestä isossa kuvassa, kun puhutaan juurikin nyt tästä, että, että en tiedä uskaltaako ihmiset tulla takaisin ja jaksaako ne enää tulla, niin mä uskon siihen, että jos niillä on syy tulla ja tarpeeksi merkityksellinen sellainen, niin ne tulee. Nyt paat niin pahan kysymyksen, että tuota, mä en olisi... Vainosmerkissä johtava jääkiekkoanalyytikko. Mä, <coughs> mä, mä olisin jonkun muun asian analyytikko, jos, tuota, jos mä osaisin tähän vastata. Ja mä en ihan usko, sen verran mä pääsen, saan pääsen tästä mm. vauhtiin, että mä en usko siihen, että, että se on siinä voittamisessa ja häviämisessä mm. sit kuitenkaan. Et se, sitä on ehkä liikaa painotettu ja ajateltu, ja painetaan paniikkinapulaa, jos ei menestytä. Ja totta kai suomalaiset on tässäkin opetettu sille, että hyväksytty se, että, että se on se, voittaminen ja häviäminen enemmän kuin saisi synnytettyä sitä, mitä mä oon yrittänyt aina sitten kuitenkin sanoa, että siinä on kyse muustakin kuin siitä pelistä. Vaan siinä on se, että kyllä mä oon kokenut joskus, että hauska mennä hallille, niin siellä näkee paljon ihmisiä. Ja ihmiset näkee muuten, että se on vähintään yhtä paljon kuin se on peli. Ja se liittyy siihen tunteeseen, me tiedetään se, että kun lähestyy sitä hallia, niin ei siinä ehkä se peli ole se, vaan kun näkee ihmisiä, että se on se yhteisöllinen tapahtuma, mikä kutsuu puoleensa. Mutta sitten taas, että, että sitähän ei synny muuta kuin sillä, että siellä pitää olla ne ihmiset. Mm. Ja tulee se fiilis, että jään jostain paitsi kuin kaikki muutkin. Tähän meillä syntyy melkein vain sillä kun... Tota, Kai ne yhtäkkiä valmentaa tepsin, että se onkin finaalissa suorastaan, niin sitten haluaa kaikki tulla, rockstarat ja Kyllä. kaikki, niin kun tulee se fiilis, että jään jostain paitsi, mm. mutta se, että millä nämä synnyttää, niin se ei olekaan ihan, ihan yksinkertainen juttu. Joskus mä oon semmoista ajatellut, että sais muutaman kerran sen tuvan jollain täyteen ja sinne sen hyvän fiilingin. En tiedä, ei varmaan kannata lähteä alennuslipuilla tai millään mm. tai ei. mutta ihmiset näkee, että kaikki on siellä. Mm. Joku tämmöinen se voisi olla, mutta tuon pidemmälle mä en tässä kehitelmässäni pääse. Mm. Itse vielä otan tosta kiinni, kun puhutaan sitten, että onko meillä vahva, vahva yhteisö ja mitä meidän yhteisö voisi tehdä, niin ilman kuin sehän tarvii niinkun tekoja, yhteisöllisyyttä kumpikin, Et ei meillä ole yhteisö, jos meillä ei ole yhteisöllisyyttä myöskään päinvastoin, niin sä oot kuitenkin tutkinut, tutkit yhteiskuntasuhteita ja tutkit mm. niinkun, mihin tämmöinen tota, urheilukulttuuri ja urheilun koko etiikka ja siihen mm. kietoutuu niin paljon asioita, että meillä ei riitä tota, kamerassa sen, sen läpikäymiseen tässä, mutta urheilun merkityksellisyys tässä niin koko, koko, tarinassa, niin onko, onko urheilu yhteisöllisyyden yhteenvetävä voima. Kyllä se vielä toistaiseksi sinnittelee aika lailla, että, että mä, mä, tota, ei tästä ole muutama päivä, nyt alkaa joku on niin paljon näitä töitä, niin mä Lindgren ja Sihvonen radiosoussa vähän pohdiskelin tätä omassa kolumnissani ääneen ja tietyllä lailla, mä tuossa äsken sanoinkin, että en unohtanut tyttöjä ja naisia, mm. niin tuota, tämä on vähän maskuliininen maailma, ää, miesten maailma. Niin siinä voisi olla yksi se, että saada myös mukaan naisia ja tyttöjä, koska tota, jos me keskenämme me miehet yritetään pitää tätä yllä, niin se ei välttämättä onnistu. Mutta se, mikä urheilussa ehkä vielä on, niin siinä mä näen, ja nyt puhutaan vaikka lätkästä sitten totta kai mm. tässä, niin on enemmän se, että totta kai se vetoaa ihmisiin se vetoaa ihmisiä, jotka itse eivät tee jotain. Mä oon joskus vähän, anteeksi, pilkannut sitä, että miksi urheilu on suosittua, mutta mä ymmärrän sitä motiivia saada katsoa hienoja suorituksia, saada niitä elämyksiä. Tämä on varmaan se, niin kuin, siellä on sitä virtuosteettia, ja se on kuitenkin rahvaanomaista hikeä liikettä. Se, se ei ole mitään, tuota, se ei ole viulukonsertto. Kyllä tämä on niin kuin se, se urheilun juttu. Ja sitten jos mennään syvemmälle, niin Saattaa olla niin, että tämmöinen niin kuin lokaali on ottamassa niskalenkkiä takaisinpäin siltä globaalilta. Ja tässä mielessä tervehdin suurella ilolla, kun omatkin valmennettavani mussukat Hämeenlinnassa tulivat takaisin ja voittivat mestaruuden. Ja nyt pääsee tepsiä kehasemaan sen verran, että oli siellä sitten Saastedin Kalle tai Koivun Saku takana, niin juniorityötuotanto on hyvää. Mä uskon, että se olisi se yksi. Ja se lokaali, eli paikallinen turkulaisuus. Mm. Mitä enemmän siinä olisi sitä. Se, sehän on selittämätön juttu. No siinä tulee se, että tuossa pojassa on enemmän samaa kuin Helsingistä tuodussa Juuri pojassa. Näin. Kuin minussa, Juuri vaikka, näin. vaikka se on vähän harha. Mm. Niin tämän tyyliset asiat. Kyllä, ja, helpompi samaistua. Ja, niin, kyllä. Että saan sen kopin siitä, ja, että me teemme tätä yhdessä. Niin että ehkä varmaan tämä on se yksi Tepsin juttu, mitä niin vielä nyt näkyykin. Siellä oli ihan viime vuonna finaalisarjassa niin hirmuinen määrä niitä mm. omia pelaajia. Että kyllä se urheilu toistaiseksi pitää pitää puoliaan, mutta se, on, se, se ei lyö leiville, jos ihmiset alkaa katsoa sitä vaan televisiosta. Ja televisiossahan sitten kaikki muu on sarjat. On, on se, se muu tarjonta on niin valtavaa, että, että kovia kilpailijoita on tällä hetkellä. Mm. urheilulla, mutta toistaiseksi se pitää puolia, mutta pitää lakkaamatta sinikästi miettiä niitä konsteja, että miten se säilyttää sen asemansa. Ja ei todellakaan voida kyllä vähätellä sitä menestystä ja voittamista, koska viime kauden finaali, hopea, niin valko näkyy musta valkosta. Niin, kyllä. kyllä siis ei sitä, sitä ei voi. Niinku sitä voi. Ohittaa. Ei sitä voi. Se, mutta se on, se on niinku hiukan se on valitettavaa, koska tota, ei voi joka vuosi pärjätä mm. ja ei, ei, kukaan ei voi sinne budjettiin laittaa mitään sijoituksia itselleen, että nyt voidaan ottaa tämä riski näin ja koska uskotaan tähän ja tähän, koska siellä on 14 muutakin joukkuetta aina sitten, jotka haluaa siihen tepsin paikalle tai haluaa nyt sen mestari, mestaruuden viedä siitä ja näin. Että, mutta se, se on, ehkä se on, se on turha suomalainen ilmiö, että se menestyminen on niin tärkeää. Että, että olen antanut kertoa itselleni, että jossain Saksassa, Englannissa, se on niinku erilaista se kulttuuri, Et se on enemmän se vakio tapahtuma. Sen takia siellä on niinku huonosti menestyneet seuratkin on niinku nauttia aika muista yleisösuosia. Onko se realismia saada sitä tunnemaa koskaan Suomeen aidosti, muuta kuin sille, että maksetaan rumpuryhmälle, että kymppitonni per peli, että hakatkaa rumpu. Olin mukana tuossa CHL-reissulla Prahassa ja, ja tota niin se, se, se tunnelma niinku Saksan maalla, niin Toki se oli eka peli sitten, kun portit aukesi koronan jälkeen, mutta tuopit kädessä ja kolme tuntia aivan täyttä hullun mylly. Me pelaajat meni sokkiin siitä. Joo. Ehkä se, ei, se, voi olla, että se ei ole kansanluonteessa. Että mm. sitten uskota siihen, että, että maahanmuuttajat muu, osin ehkä voisi niinku tuoda sitä tänne, mutta tota, jotenkin me ollaan vähän sillä kurtuotsasia siinä urheilussa. Et me innostutaan sitten, jos sitä menestystä tosiaan alkaa tulla, niin sitten voidaan vähän huutaakin jotain muuta. Ja, ja, ja kyllä mä niinku en kadehdi jollain lailla Turku on, ja TPS on niin menestynyt seurahistoriassa. historiassa niin se, se taakka? No se, se, on kyllä taakka. Mikä muu ei kelpaa. Niin, kun se menestys. Se ei, hyvä jos sekään enää niin kuin tällä hetkellä. Ja sitten ehkä täällä on niin kuin silloin takavuosina siitä tuli liian suuri juttu semmoinen, niin kuin, kun mä tossa kuvasin sitä, että jos se nyrkki puristuu siellä taskussa, niin sitä joutui, niin kuin, jouduttiin vähe, väkisin osa ihmisistä palvomaan. Ja, mm. että, se, se lailla, että se, teillä täällä se on taakka, mutta eihän se auta kuin hyväksyä se. Ja, Juuri näin. Niin ja se, se, pitää tietysti sen, että se pitää päivittää sen tekemisen laatu olla vielä kovempi tavalla tai toisella. Ja sitten tämä rakennus, jossa me ollaan, niin tämä on myös haastavaa, että, että saisi helpommin sen napakan tapahtuman Jos Niin helppo myydä niukkuutta niin sanotusti. – Kyllä, ja silloin tulisi tämä makenki että se niin. kaksi, lippu, kaksi viikkoa ennen peliä sen lippu pitäisi ostaa. – Niin, niin että, se, että niin hieno kuin tämän kokoinen areena, mutta samahan se on ollut jokereilla nyt sitten, että, että ihan ei, Ruotsissa varmaan riittäisi se populaatio täyttämään tämmöisiä, mutta meillä ei välttämättä, ja en tiedä minkä kokoista ne Helsingissä aikoo siitä uudesta, jos se joskus saavat pystyyn sitten. Mm. Ilmeisesti vähän, vähän, pienempää. Että se on jossain kahdeksassa tonnissa olisi varmaan se. Enkä tiedä, mitä Tampereellekaan tulee nyt. Mielenkiintoista nähdä, että miten hifkillä näyttää, kun siellä on ollut 4100 loppuun myydyt nyt noilla niin rajoitteilla, niin nyt kun aukeaa rajoitteet, että Joo. tuleeko olemaan Nordis täynnä? Mm. Sen verran palataan ajassa taaksepäin tapoinnin vastaisesti. Tota 2000-luvun alkupuolella opiskelin silloin tota, että tuolla Lapin yliopistossa. Lapin yliopiston, tota, en nyt ollut ehkä se aktiivisin opiskelija, mutta viikon herakkuhetki oli aina perjantaina tota, Lapin yliopiston kirjaston tota, uumenissa, kun silloinen urheilulehti ilmestyi. Ja, tota, silloin ruvettiin poikan kanssa, rokin pelaajien kanssa, jotka siellä koulussa myös opiskeli katsomaan, että mikä on tämä P. Sihvonen. Tämähän kirjoittaa niin semmoisella tavalla, että tätä ei niin aikaisemmin nähty. Ja sitten se vain jatkuu viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen. Nyt sä oot kuuluisilla nahkasohvilla, minä en asu enää Rovaniemellä. Mitä jääkiekko on sulle antanut ja mikä on jääkiekossa se, mikä pitää sut otteessa? No, onhan se mulle antanut todella paljon, että ehkä mun sen takia sopisi välillä olla vähän niin kohteliaampi jääkiekkoa kohtaan. Että kyllä mä oon siltä saanut ihan kaiken sieltä pikkupojasta asti ja neljä vuotta ollut varmaan olematta, opiskelin täällä Turussa, niin silloin en ollut jääkeekon kanssa juurikaan tekemissä. Toki silloinkin vähän sivusilmällä seurasin, mutta se mun juttu syystä tai toisesta on ollut se peli. Mm. Ja muistan itteni pelaajana, niin mä en pelaajana kokenut sitä sillä lailla, mutta se oli merkillinen vuosi 94-95 täällä Turussa. Ja Mä en itse asiassa saanut kovin paljon informaatiota veljeltäni Tonilta, joka pelasi Tepsissä. Mä pelasin kiekko 6 7 Mutta mulle iski joku semmoinen niin jääkiekkoulujumalat. jumalat antoi semmoisen määräyksen. Että kun mun ura oli ohi silloin, niin että kirjoita tästä Tepsistä. Toki mä tiesin, että mä osaan kirjoittaa, kun mä mm. opiskelin kirjallisuutta. Niin mä tein ehkä yhdeltä istumalta parhaan artikkelin, Ari jääkiekolehteen. Ja se koski sitä, jääkiekon lähinnä taktiikkaa. En mä tiedä, miksi se koski. Se, se, on mysteeri. Ja sitten kun mä aloin saada palautetta siitä ja tiesin, että Raimo Summanen, joka oli pelannut siinä joukkueessa, siinä Jursin joukkueessa otsikolla Jursinovilaisuus, kirjoitin, niin Rami kantoi kuin jotain raamattua, että se, se luki sen semmoiselle korvalehdille ja esitteli siellä J.P. Jalolle selostajalle, joka ei nyt niin paljon ollut kiinnostunut kuolemaan. Mm. J.P. on kertonut mulle tänne, että kato, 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 mikä täällä on. Niin, tavallaan mä sain siitä semmoisen niin itseluottamuksen, että hetkinen, että to, tossa saattaa olla se mun kyky. Mm. Ja osin se täytyy olla sattumaa, koska en mä tiedä, miksi mä siitä. En enää ainakaan muista, että miksi kirjoitin. Sitten mä oon ollut ihan sillä tiellä ja mä oon yrittänyt karistaa sitä, että mä pystyn edelleen. Ja te olette sitä aikoinaan lukenut. Mä tiedän, että se oli kova vaikutus mm. moniin piirreihin. Nyt nythän mä oon enää niinku laimea siitä, koska se on temppu on jo tehty. Mä oon yhden tempun poni ja jatkan sitä. Mm. Mutta mut se oli makeata aikaa. Ja ei se, se mä en liioittele, niinku, mistä, mistä ihmeestä se tuli. Kun se tärkeä huomio on, että mä en pelaajana, mä olin vain itsekäs toisin kuin veljeni, niin mä olin semmoinen vähän opportunisti pelaaja. Ehkä mä journalistin näköinen se on säilynyt tässä, mutta tota, se oli merkillistä. Millaista palautetta sä oot saanut vuosien varrella, kun on puhuttu tästä roolista, mikä oli tämä johtava? Onko se sitä edelleen muuta? Enkä mä oon pohtiva nykyään. Okay. Mutta, mutta <laughs> tota, joo, mutta kyllä se niinku, mä oon saanut niinku tekijöiltä hirmu vähän palautetta. En tiedä, onko ne niinku sitten Onko ne niin pelännyt, sitten kun toimittajahan on siitä hyvässä asemassa tai huonossa asemassa, että viimeinen... Mä voin aina odottaa, että jokainen valmentaja alkaa sitten häviämään. Sitten se hyvä palaute, se on semmoista sanaa esoteerinen, eli semmoisilta niin harvoilta ja vihityiltä sieltä Rovaniemeltä ja tämmöiset, mm. niin jotka oikein innostu siitä. Niiltä mm. on tullut hyvää palautetta. Ja sittenhän mua tölvitään paljon ja se kuuluu siihen asiaan. Tapahtuuko se ainoastaan... Niin kuin kirjoitetussa muodossa vai saat sä ikinä mitään tölvästä vastaan? Eh ehkä joskus, jos joku ihminen on Tota, nauttinut alkoholi mm. tyyp, tyypilokkaa semmoisessa tilanteessa. Tai sitten joskus, ihan muutama kerta on semmoista, että se Helsingin jäähalli oli jo jossain vaiheessa pahin siitä, että, että mä en oikein niin kuin tiennyt sen pelin jälkeen, että uskallanko me painaa siitä sen... Se on ahdas. se, niin, on, se, ahdas. se, on, se on ahdas, <laughs> niin kuin tiedetään. Niin, tota, et, et si, silloin oli niin kuin lähellä, että se palautti oli jopa <laughs> vähän semmoista, niin kuin, tuota, et, mutta mä oon saanut ehkä sitten kuitenkin yllättävän vähän sitä siis kaikki. Kaikkineen, että mulla on joku semmoinen niin tässä rumassa naamassa, että se ei, ei niin kuin, ikään kuin houkuta antamaan sitä palautetta, mutta jonkun verran kirjallisesti on tullut ja sitten mä, mä oon sitten kertaa, yksi kaveri kirjoittelee, niin mä oon siellä sitten niitä, siellä on aika hienoja tämmöisiä niin kuin, jotkut, jotka sanoivat että ensin vihasin, mutta sitten aloin perehtyä ja innostuin ja. sehän on niin sit jälkikäteen hieno ajatella, että että aika monet on silloin aikoina etenkin se urheilulehti vaikutti sieltä, alkoivat ymmärtää jääkiekkoa eri tavalla. Mm. Samalla kun mäkin opiskelin sitä. Mä tavallaan opiskelin kirjoittamalla sitä. Muutin omat kantani ja kirjoitin vastoin sitä, miten mä valmensin itse. Että, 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 että mun pelikirjan ajattelu, miten mä kirjotan, niin kirjoitan, niin mä kirjoitan itseäni vastaan, kun mä olin huono valmentaja. Niin siksi mä oon ollut aika hyvä siinä, kun mä tiedän, miten valmennetaan huonosti. Mm. Tämä koskee nyt teitä molempia, no ja kirjoittavina journalisteina. Niin onko teille en tullut... Ole enää. Et ole enää, mutta entisenä sellaisena. Mm. Niin onko tullut sellaista tilannetta, että te olette miettinyt mielessänne, että ei, mä voi kirjoittaa näin, että nyt tulee sanomista. Sitten on tullut sellainen ylemmältä tai taholta, että sinne vaan, pistä, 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 pistä. Kyllä mulle, ja tulee, mulle tulee kyllä. Sit mutta sitten, se tulee just tämä, kun mä olin sanomalla iltasanomilla monta vuotta, ja sä olit silloin muistaakseni vielä, vielä niin kyllähän urheilulehti oli sitten se tietysti ostettiin, ostetti koko korporaatio sanomalle, mutta kyllä se oli terveisiä muuten Rantasen Veskulle ja Nyhomin Tuomakselle tästä, mutta mä nyt sanoin tämän silläkin uhalla, että tulee sanomista, ei se haittaa, että kyllähän urheilulehti oli se, että siis se oli punainen vaate, että pienemmillä resursseilla tehdään näin luvalla sanottuna, niin monella sektorilla parempaa jälkeä. Sille ei voitu mitään. Se oli, niin kuin, se oli, se, pelin henki sillä ja kyllähän urheilulehti myös käytti sitä niin hyvä, hyväkseen sille, että, että tota, ette pelänneet tuoda sitä faktaa myöskään esiin. Joo, se, mä käytin siitä että pieni voittamaton Kallialan niin kyllä. siellä, siellä tuota, niin, mutta mut se, mut se, oli, se oli aika. Niin, kuin, niin, teidän kannalta sit kuin meidän kannalta. Oli kilpailu. Niin, oli kilpailu. <laughs> et se, et nyt te tässä, en tiedä, kun tämä julkaistaan tiistaina, tänään tiistaina, vaikka nauhoitetaan, niin, niin, kyllä, niin, kyllä. niin, niin surullisia uutisia kuuluu sieltä urheilulehden, entisen urheilusanomien puolelta, että onko 59 000 enää levikki. Niin se vetää oikeasti tosi surulliseksi. Mä en tiedä, onko kyse siitä, että tässä se ostokäyttäytyminen on muuttunut. Mä en jaksa uskoa siihen, että kun se oli virhe ostaa se vastavoima pois sieltä. Mm. No, Ollis Lyytikäinen myi sen ja nyt ei ole kohta kumpaakaan lehte. Sillä mm. se näyttää tässä. Mutta, että, mutta kyllä se musta on ollut hauskaa, että Rantaseveskukin niin kuin vähän vähättelee, että eihän heidän puolelta ollut mitään, mutta kyllä mä tiedän, että on ollut. Ja, mutta se, ne on niinku, kyllä mä uskon, että me sit, kun jälkikäteen ajatellaan, niin ne oli mahtavia aikoja puolia ja toisen. Kyllä ja se potki niinku eteenpäin, että, hei, että nyt siellä on, ollaan niinku tota, jo niinku hajulla, että miten me isketään ja muuta vastaavaa. Mutta makea kysymys on sinällään hyvä, että puhutko nyt käskyttämisestä vai... Tota, ohjastamisesta, että kirjoita juttu siitä huolimatta, että tulee sanomista tai että onko faktat ihan välttämättä kohdalla, niin tuleeko sulle paljon tällaisia, tällaisia tai tuota... käännän vielä, että onko niin juttua jouduttu paljon oikaisemaan vuosien varrella? Jonkun verran on ja tulihan sieltä muutama n nuhtelu tuli sitten, ja, mutta, tota, mutta mua on siunannut Hullulla ja puolihullulla, eli Jukka Röngällä ja sitten tuota Samuel Savolainen on siitä samasta myllystä ja hän on pikkumestari, jos Rönkä oli mestari, mm. niin, tuota, niin siksi mulla on ollut täysin vapaat kädet näissä medioissa. Sitten toki mä oon yrittänyt vähän pidätellä hevosiani maikkarilla ja sitten yle nyt on vähän niin kuin erilainen juttu, mm. mutta että mä oon saanut aina sanoa. mä oon melkein sitten niin yhyytetty ja mä oon ollut yllytyshullu ja sitten on sen rooli tälläkin hetkellä, että... Mutta vastasinko nyt? No sinne päin, sinne päin. Jaa. Kerron pikku tarina hmm. alkuun, mutta sitä ennen kysyn sulta, että tota, äläkä vastaa vielä, mutta pohdit, hmm. pohdit pohjille niin sanotusti. Tuleeko sulle mieleen tähän ahtisesta ulota sellaisia hetkiä, kun enteri on mennyt niin sanotusti pohjaan ja hmm. olet lyönyt tota yöunille, niin mietit, että mitähän huomenna mahtaa tapahtua. Ja siitä päästään siihen juttuun. Pakko kertoa tämä mielenkiintoinen tarina. Aikoina tein omasta mielestäni erinomaisen skuupin siitä, kun olin saanut tota Helsingin jäähallin ytimestä tietää, että Rami ne on tota, ää, rakennuttanut kesäaikana äänieristyksen IFK-pukukoppiin. Että yhtään huutoa ei tule enää sieltä tota kapealta median kuuloa tai että pelaajat ei kuule enää mitä valmentajia kopissa puhutaan. Menin tota että nyt on, kova, nyt on kovaa kamaa ja onko totta? On totta useasta eri lähteestä ja, ja tota, sitten oltiin lööpissä. Summanen laittoi tuulemaan, se vieläkin Googlesta löytyy että ääni eristetty IFK-koppi, ja kävin nukkumaan silloin levollisin mielin, aamulla herään, Summanen soittaa, en viity nyt ihan <laughs> vähän tapaille mitään sanoa, mutta sävy oli niin se, että että tota, nyt ei, nyt ei poika hyvä heilu. Ja, ja tota, sit selvisi, että Totta olivat perättömiä ja siitä tehtiin niin Mutta se on jäänyt mulle jotenkin niinku mieleen, koska se arvosta ramia ja hän on sohvillekin pyydetty mon monesti ja tulos on, mutta se sävy oli niinku semmoinen, että okei, nyt, nyt, nyt meni metsään. Onko sulla tällaisia kokemuksia? Ei ehkä ihan tommosia, mutta, mutta mua, on niinku 15 vuotta, mua on piinannut ja se on hyvä, että se piinaa, koska silloin tämä tuntuu joskus joltakin. Siis, et se, se, ei ole niinku ihan vesiveliä, kun kirjoittaa, että, että sitten täytyy katsoa jotain pelejä enemmän kuin aika usein on ollut niin, että kun mä piripinnassa painan jotain Raimo Helmisen tepsiä, niin sittenhän sitä saa itsekin tarkasti katsoa, että hetkinen, että no niin, puolivälijärjestä meni jatkoon, välijärjestä meni jatkoon. Miltä se tuntuu? Kyllä se tuntuu semmoiselle, <tuh> niin kuin, siis mä en, ajate, mä, mä en toivo, että, että, että Tepsillä olisi mennyt huonosti siinä kohtaa. Mm. Mutta totta kai mä tiedän, että siellä se sulkasato saattaa odottaa. Itse ehkä se on niin kuin kerran toteutunut, kun Jyrki Ahon jyppi voitti lopulta sitten sen, että mikään muu ei ole mennyt ihan niin pitkälle maaliin. Mutta tavallaan siinä, kun mä otan noita voimakkaita kantoja, joka vuosi yksi tai kaksi joukkuetta osoittaa mulle, että Sihvon ei tiennyt yhtään mitään. Ja nyt kun jokainen, jokainen seura on kokenut sen kerran, niin tavallaan se, siitä on seurannut se, että aika monet sanoivat, että ei se ymmärrä jääkiekosta mitään, ja ovat tavallaan, <ts understandable> siinä oikeassa. <ps seamless livres> Eli tämä jatkuu ja jatkuu, ja tälläkin kaudella mähän on laittanut jukurit sinne ihan alimmaiseksi, tässä on mielenkiintoista seurata, että vaikka mulla on siinä se oma agenda, että mä aina näillä Tavallaan voimakkaalla kannolla pakotan ikään kuin, tai en pakota, vaan houkuttelen ihmiset seuraamaan sitä, että mitä siinä käy ja miten se peli mm. viime kädessä menee. Mutta en mä sano, että, että mä olisin täysin kliinisesti suhtautunut siihen, että mulla olisi se etäisyys siihen. Eli tämä on mulla jatkuvasti, 15 vuotta. Ei, ei se uniintuu, mutta kyllä se sopiva jännityksen pitää yllä. Mm. Mutta sitten on yksi yksittäinen tapaus on mulla se, että kun mä myin sieluni tälle tielle. Ja Jukka Rönkä puhuu mut ympäri hyökkäämään Kaleru Kummolaa vastaan. Summa, se Rami liittyy tähänkin. Mm. Ramille terveisiä, että tänne vaan nyt sitten sohvalle <laughs> puhumaan. Ihan oikeasti, siis onhan Ramin tänne tultu. On, Aha, TPS on, on. on. on, on. Tulee. Kyllä. Ramihan karttaa mua, mikä on ihan hyvä. Vieläkin. Niin, me ollaan sillä lailla, siis väleissähän ei, me, me, ollaan, oikeastaan, me ollaan melkein kavereita, mutta hän tekee siinä tyylikkäästi, että hän, ei ikä, hän niinku on sen yläpuolella, että ei ei tuu Lindgren siihvoseen eikä mihinkään ja näin, mutta se on mulle ihan ok. Mutta silloin kun Rami oli 2004 ja Kale suunnitteli potkuja siellä, niin mähän sinetöin tietyllä lailla siinä hyväksymällä sen, kun Jukka Rönkä pyysi, että kirjoita Petteri sinä, ettei hän se uutinen ja, ja laitetaan sinun nimiä näin. Ja mä, siinä meni monta yötä miettiä, se, koska mä tiesin, että silloin mä ajan tietylle sivuraiteille lopullisesti mm. niin, niin se oli kovan paikka silloin ja nyt en kadu sitä, mutta tuota, varmaan mun elämä olisi ollut toisenlainen. Että mulla on ovia ollut kiinni, mutta on Yleltäkin heitetty pois. Kummola heitti mut sitten pois sieltä ja niin edelleen. Ja myöntänyt sen ja näitä. Mutta on, on niitä ihan... Miten ihan... se kale sut heitettyä pois? No huuhu kertoo, että otti yhteyttä, mikä se on se, Mikä se on se ylin instanssi siellä, missä on poliitikkojakin? Joku neuvost, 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 joo, hallitus, joo, joo, neuvosto. Neuvosto, hallintoneuvosto. kyllä, joo. kyllä. Niin sinne kai, Mutta, Jalka sinne. Niin, että se, tota, ja sitten, sitten tota, en ihmettele, en mainitse nimeltä, mutta sitten siinä Ylen tuottajilla ja muuta niin kuin meni löysät vähän housuun. Ja totta kai siellä oli jutilat ja kurrit ja kaikki oli sitten, että pitäkää huoli sitten, että Sihvun ei ole siellä. Ja se oli se iso päätös ja välillä pitää miet, kuvitella, että minkälainen se elämä olisi ollut. Mä olisin varmaan ehkä vähän valmentanutkin enemmän ilman sitä, että nyt on ollut portit kiinni, mutta toisaalta täällä on ahdas karsina ja täältä on ollut hyvä mylvi. Tästä kummolasta saadaan Aasisilta siihen legendariseen, en nyt sano yhteenotto, mutta YouTubesta löytää, laitetaan se linkki tuohon pyörimään tota, lähetyksen päälle. Mutta oliko se tietoinen, että lähdet sillä kuuluisalla pelikirjalla, mikä, mikä sieltä nyt YouTuben syöverestä löytyy, niin hyökkäämään, hyökkäämään sitten tota, leijona kuningasta kohtaan? kun menit tilaisuuteen. Niin, siis tämä Seden, mm. äh, joo, kyllä se oli kaikki suunniteltu hyvin tarkkaan etukäteen. Miten paljon sulla meni siihen niin sotasuunnitelman tekoa aikaa? No kyllä, mä olin elänyt sitä niin, niin tuota, sitä asiaa, ne oli mulla niin kuin selkä ytimessä, että mä mietin, mutta siinä sitten se viimeiset strategiset linjaukset tein, kun näin, että Kummola istuu tuossa mun edessä ja sitten Heikki Hietanen tuolla. <laughs> niin sitten, sitten mä siinä mulla heräs vasta se, että kun Kummola yritti, että hän vastaa mulle, niin mä että ei kun Heikki Hietanen vastaa. Ja kyllä se, se, se taisi tulla niinku vasta siinä sitten, kun mä näin, miten ne herrat istuu siinä ja mitkä ilmeet on. Ja Jalosen Jukka oli siinä semmoisena niin koko, koko tilaisuuden ajan. Ja, ja tota, yksi asia täytyy tähän sanoa mitä mä oon jälkikäteen ajatellut, että, että tota, mulla on vain välttävä englannin kielen taito. Auta armias, jos Doug Seden olisi saanut suunsa auki siinä. Olisin mä jotenkuten siinä niin. pärjännyt, mutta ihan oikeasti se olisi ollut kova. Kyllä. Kova juttu, että, tuota, että se, se ei ole mun vahvuus. Ja mä ihmettelen, koska että miksi Sedden niin kuin nieli sen kaiken ja ihmetteli, kun nämä puhuu täällä. sen Vesa kysyy jotain englanniksi kohtelijaksi, mutta kaikki muut jauhaa. Ja totta kai Sedden näkee kaikkien ilmeistä, että tässä on nyt joku kamala tapahtumassa, kun hän on täällä kanssa. Ja Kyllä. Et Minkälaista se, palautetta sä muuten saittaa. millainen oli tämän tilaisuuden Se Siitä tuli yksinomaan, niin kuin jostain syystä ne, jotka ei kannata mua, niin ei kritisoineet siitä, vaan sitä pidettiin jotenkin niin hyvänä show'na ja se kai pyörii siellä YouTubessa <laughs> vieläkin. Mutta se, se on hauskaa, että, että ääni kuuluu katsomosta, tietääkseni. Tämä on niitä harvoja, mitä mä oon itsekin vähän niin kuin jälkikäteen. Että välillä näkyy kaljumiehen pää siellä takaa Joo. jostain kuvasta, mutta ei muuta. Että muuten kuva on siellä niin kuin se on outoa, että kummolla toimii ikään kuin sen tilaisuuden vetäjä. Juuri näin. Niin, se, siinä on heidän puolelta se se virhe. Ja, mutta tulihan se kalelta sieltä, että on lukenut minun juttua, mutta ei ole hullua hurkaan, tullut. Kyllä. Ja sitten ei huomattu siihusta pyytää siihen ei päävalmentajaksi. Niin kyllä Kale, kalle osaa ja Kaleelle semmoiset terveiset ja kiitokset. Hän oli niitä, joka on täydellisesti toipunut kaikesta. Että on, on, ollut niin kuin huomattavasti yli minun sillä lailla. Ja pitkään näytti, että, että tuota, harkimo ei toipuisi, mutta kyllä se sitten harkimokin toipuu. Tää on, täällä on pari, pari, kolme on enää semmoista, niin kuin, mä sanon varovasti tässä nyt, Westerlundin erkka on ehkä syystä mulle riittävän sydämistynyt, että mm. hän on tämän talon herroja, että erkka ei ole antanut anteeksi ja en moiti häntä siitä, että varmaan vikaa mun puolella. Elämä kantaa. Niin. Mitä sä luulet tietäväsi tällä hetkellä TPSn pelaamisesta? Miltä TPSn pelaaminen näyttää? Mitä sä haluaisit kirjoittaa TPSn pelaamisesta? Joo, mua miellyttää se enemmän kuin se Raimo Helmisen pelikirja. Mutta sitten taas saattaa käydä niin, että, että tuota, nyt ei tuu niin, siis se oli satumainen tie sinne finaaliin. Nyt on muitakin yhtä hyviä. Nyt on kärpät on kova ja viime kausi oli semmoinen vähän niin kuin erikoinen, että, että, sieltä, sieltä niin kuin avautui se väylä. Mutta siis olen kritisoinut siitä jo tähän mennessä TPS:ssä. Jussi Ahokasta, jota on seurannut sen tarkasti tästä sen takia, että näin aikoina, kun hän valmensi plussin aata, sitten näin ne ää, nuorten maailmanmestaruuskisat kahdet, ensimmäistä paljon rapaa, toiseen hän korjasi, suurin piirtein niin toivoonkin hänen korjaavan. KKssa hyvä ekakausi, vähän ihmeellinen toinen kausi, pystysunnalla. Niin nyt Jussi Ahokas oli semmoisessa jännässä vähän niin kuin pelisuunnitelmien valmentamisen kierteessä, että, että se ei, ei pelaa sääntillisesti yhtä ja samaa lätkää, mitä mä näkisin, että se olisi niinku parempi, että pelataan koko ajan sitä, mitä peli pyytää, niin kuin Jukka Jalonen valmentaa. Tämä on niinku näiden nuorten koutsien into operoida tällä meidän pelillä, niin se, se on niinku vastustamaton houkutus heille. Mm. Kaikille, lähes kaikille. Tällä hetkellä, tota, no melkein kaikki. Lauri Mikkola jostain syystä nyt niinku peluuttaa kärpissä sitä, että mitä peli pyytää, mutta että Jussi onko jos tätä kuuntelee, niin hän tietää itsekin mitä sillä, että välillä on tuplatolpatrappia siellä ja välillä ollakin vetäydytään ja välillä mennään joku erä pystysuuntaan ja muuta, niin mun mielestä sitä ei tarvitsisi tehdä, mutta onhan se varmaan kiva valmentaminen. Meidän peli mahdollistaa sen. Mm. Millainen kohde TPS on tämän päivän? Enkä nyt tarkoita pelkästään sinua, vaan ylipäätään niin journalisteille, medialle. Onko se helppo kohde, koska on iso helppo kohde, koska on iso historia, koska on ollut menestystä, koska kaikki. Mikä Joo. tekee TPSstä sen? Joo. Miksi siitä kirjoitetaan niin paljon? Joo, ja vo, voidaan, mä voin ottaa, niin kuin, että mä puhun muiden puolesta, mm. omasta puolesta, niin, siis oikein niin makupala. Mm, juuri näin. Historian takia, koon takia ja sitten sen takia, että nyt tänne niin sinne yläkertaan voidaan katella täältä Punkerista Jää, jääpinnan tasolta voidaan katsoa sinne ylöspäin. Niin maan kovimmat nimet. Mm. Westerund uraama. Sitten kovia tekijöitä, Kallio, kumppanit, koivut, kaikki tämä historia. Niin tämä on, siis, on makupala, mutta sitten mä perustelen sillä, että sitten kun on nämä resurssit ja tämä kaikki, niin sitten kritiikinkin on lupa olla vähän kovempaa. Niin mä sen ajattelen, mutta, mutta tota, lähes IFK-veroinen kohteena. Mm. Et se, sitten joku kärpät voisi olla. Kärppiähän mä löylytin tuossa monta vuotta Mannerimikon kärpiä sillä lailla, että, mutta, mutta, mä en sano sitä, että, kun, että mä teen sitä sen takia, että mä saisin niin sanotusti klikkausta, mm. koska tota, mä enää en niitä tarvi. Niin. Mä, kiehto se, että kun tänne jos huutaa, niin täältä ne vastaakin. Kyllä. Mutta jos, jos nyt, siksi, siksi tuntuu vähän jukureita hankalalle niin kuin löylyttää, koska miten niillä resursseilla. Mutta johonkin tämmöiseen se liittyy, että, ja sen mä haluan, vaikka sitä tarvitse sanoa, että ketään vastaan mulle ei ole henkilökohtaisesti, en, mä, en mä oikein tunne ketään, eikä se, semmoista mitään ei ole, mutta fanithan kokee, mutta ne kokee 15 paikakunnalla että juuri heitä kohtaan vaan. Mitään ei ole, niin kuin, ei mulla ole sitä tota, hienoa lokoa vastaan mitään, tai, mm. tai tepsiä, tai edes historiaa, tai mitään vaan. Näillä resursseilla, niin se pitäisi Tepsinkin ottaa kunnia-asiana. Mä olen samaa mieltä niin, tuosta, että kun, niin. kun me ollaan isoja, niin, niin. Kun meidän täytyy silloin ymmärtää se, että isoista kirjoitetaan, isoja seurataan, isoja tökitään, isoihin otetaan kantaa. Mun ja. Se on niin kuin, no toki mä katson ja. tätä myös vanhan, vanhan mm. tota silmiin, mutta tämä kuuluu asiaan, ja. eikä tätä niin kuin kuulu, kuulu mennä niin kuin piiloon tai aristella, vaan ymmärtää se, että ja. juuri näin. Tämä on, tämä on tärkeä puheenvuoro Mä toivon, että TPSn kannattajatkin ottaa tavallaan niin tästä nyt sen, sen kopin että, ja ymmärtää vähän sitä, että tämä on niin eräänlainen juoni. Että, tä, tässä ei pyritä kenenkään ihon alle eikä ei ainakaan niiden kannattajien. Mm. Että, että mitä enemmän heidän seurastaan puhutaan, niin sen tärkeämpiä. Ja IFK on myös aika hyvin ymmärretty tämä, että he ovat aina olleet sen kohteena. No toki varmaan TPSkin tässä, että... Se pitää ansaita, että te olette ansainnut sen. Ja tietysti se pelkkä suuruus, ei se riitä. Mm. Siksi mä pääsen siihen, että tehkää asianne paremmin. Niin suurilla pitää saada myös suuria asioita aikaan. Niin. Loppuun liikasuhdanteet tällä hetkellä, vai oliko makeella, oli hengenvedon. No ei mennä noihin toinen niin liikasuhdanteisiin vaan, ja puhuit tuossa kärpistä, niin veikkasit vissiin kärppiä nyt tämän, tämän liikakauden mestariksi. Oliko koliko heitto vai mikä se ratkaisi viime kädessä? Joo, oli se, ennustinko mä, että, että tuota IFK ja, ja tuota kärpät on finaalissa, ja sitten kärpät voittaa, ja, ja ei se kaukana ole, kaukanaan. mutta tämä on nyt harvinainen kausi, että tässä on nyt aika monta, jotka voi olla siellä. Että, että, nämä kaksi on kovia, TPS on kova, tätä tehdessä johtaa sarjaa. Ää, sitten Lukko on edelleen tosi kova, Tappara on kova. Että tästä tulee vähän erilainen kausi kuin viime kausi. Eikä ole sanottu, että jääkö se jukuritkaan sinne ihan hännille. Tä, tässä on monta. ilveski on semmoinen, että mä oon painanut nyt alaspäin, että en tykkää joukumyrrän valmennustavasta paitsi ihan viime aikoina näin, niin tuota, että ei oikein voi nyt en enää oikein tohdi sanoa, että kuka se veiskään sieltä. Että jos, jos koko omaisuus pitäisi lyödä vetoa, niin olisi, olisi varmin vetää tylsä tapparakortti tässä nyt, mutta, mutta tuota. Nyt laittais sehän laittais. laittais. laittaisi kyllä tapparan Et laittaisi. En laittaisi. Että se ero. Mun on, mun on vaikea. Ei, jos on <laughs> tepsi tästä nyt hetkeksi, että kommentoin kommentoi niinku muita. No mä, mä, mä arvelen, että IFK-pelaaminen paranee vielä tai on, on niin kuin, niin kuin luonto, luontoäiti on niin IFK on puolella, että on semmoinen materiaali ja uskon yeah. myös niinku Ville Peltosen valmennustiimiin siinä mielessä, että varmasti tulee ylöspäin. Mutta mulla on niin tapparasuhteen kanssa vähän semmoinen, että mulla tulee niinku diesel siitä jotenkin mieleen. Ja. Yeah. Kärpät nousukas. Yeah. Ja kyllä mä niin näitä, näitä yeah. Kyllä, yeah. kyllä, kärkeen. Yeah. Unohtamatta tietysti mm. kolmen kolmen kirjan seuraa. Enkä tarkoita HPKta nyt tässä. Joo, vaat, ja HPKlla menee nyt vähän heikemmin. Joo. Niin, kyllä. Mutta siis on oikeasti ollut tosi hyvä syksy. Hienoja pelejä. Liikalle annettava kiitos siitä, kun mä kirjoitinkin jo tuossa maikkarille, että, että nämä pienet sääntötulkinnat ja terävöittämiset, niin ne on tullut intensiteettiä plus yleisö siellä. Niin hienoja tapahtumia on ollut. Et nyt kun koronarajoitukset toivottavasti poistuu aika lailla kokonaan hmm. tuossa, niin siis Tuotehan on aika hyvässä kunnossa siellä täällä, että, kyllä. Että, että urheilulta ei paljon voi toivoa, mutta kyllä mä sitä toivoisin, että se yleisö palaisi nyt ja terveiset on tästä nyt niin kuin ne, että hyvää työtä on tehty monissa seuroissa mm. nyt ja tietyllä lailla sitten pelataan monipuolisemmin ehkä kuin aiemmin ja vaikka mä tuossa sanoinkin, että kun nuoret coachit säätää sitä peliä, että mä en siitä tykkää, mutta yleisölle se on hieno asia ja pelit on ennustamattomia ja jukurit voi käydä hakemassa IFK-pisteet tuolta ja niin edelleen. Että hienoa syksyä tässä on nyt saanut elää. Kyllä. Ja hieno oli muuten tämä lähetyskin. Oli ehkä semmoinen niin intellektuellein hunaikast show, koska keskustelun niin on ja, ja tota, mehän puhuttiin asioista niiden oikealla nimillä. Ei tapeltu, ei käyty käsiksi, ei nälvitty, ei solvattu, ei ollut mitään haudattuna minne, minnekään minkä alle. Kiitos sydämeni pohjasta Petteri Sihvonen ja päätetään siihen, mistä aloitettiin, eli leikki jatkuko leikki jatkuu. Hunajakäs show vauhdin takaa onni pyörä. Hunajakäs show jälleen ensi viikolla. YouTube, sukla ja Spotify.